No niin, vuoden valmentaja ja vuoden pelaaja ollaan saatu yhteishaastattelua. Tosi kiva, että olette kimpassa tässä näin. Niin otetaan pieni patteristo tästä, aloitetaan Oliverista. Miten teidän niin kuin suhde alkoi, valmennussuhde, miten sä näet, että mistä se sai starttinsa? No varmaan mä en silleen niin kuin tiedä, milloin se konkreettinen hetki on ollut, että kyllä vanhemmat on jeesannut niin paljon, että se vaan niin kuin tapahtuu se tilanne, että mä en muista siitä niin kuin suoraa hetkeä. Muistan kyllä tämän tarinan mä oon aina kaikille kertonut sieltä juhannusjuhlissa, että mä chippailin sellaiseen koriin siinä. Että siellä varmaan on ollut eka hetki, kun ollaan niin kuin golfin paras nähty. Ja tutustuttu siinä sitten. Ehkä se lähti sieltä vanhempien kautta sitten suhteesta Juhaan ja tulkaa katsomaan meidän poikaa. Se on. Ja nyt ollaan menty monta vuotta siitä hetkestä. On siitä menty, mitäköhän siitä yli on menty, 10 15 vuotta varmaan. Niin. Oikein. Ja mikä on sun mielestä se asia, mikä on pitänyt teidät koko tämän ajan yhdessä sitten niistä juhannusjuhlista lähtien, että sä ajattelet tuota matkaa, niin mikä teidät pitää kimpassa? No kyllä ainakin mun puolelta on ollut se, että luottamus on niinku erittäin vahva varmasti molemmin puoleinen, että se on ollut se, että pystynyt kertoa ja Juhakin tietää kaikki mitä golfin ulkopuolellakin mun elämässä on tapahtunut, että se luottamus on ollut niin korkea, niin se on kyllä pitänyt meidät ja pitää varmasti jatkossakin yhdessä. Hyvä. No mites Juha, mikä sussa niin kiinnitti nuoren miehen toiminnassa huomiota, että haluaisit lähteä valmentamaan Oliveria? No se oli se kerta, kun oltiin sit sovittu, että mennään pelaamaan ensimmäisen kerran. Se ei ollut itsessään se chippikorikilpailu, koska se nyt ehkä arviointikyky juhannusjuhlissa ei ollut sitten ehkä ihan 100% niillä, jotka sitten tätä asiaa arvioi. En ollut itse siis tietenkään siinä mukana. Mutta silloin kentällä, kun mentiin pelaamaan, niin itse asiassa parin lyönnin jälkeen jo, niin pieni kiharapäinen kaveri tekee niitä lyöntejä, mitä osaa, eli lyö puu 3 ja puu 5 väylällä droota ja sitten ilmiömäisesti upotti sellaisia putteja, että no eihän tuolla valmistautumisella tästä oikein nyt tule vielä mitään, mutta siellä se vaikka olisi. Tässä on oikein jotain sellaista niin kuin myöskin sisäänrakennettua, että ymmärsi sen pelin jo silloin tavallaan, että mistä siinä on kysymys. Ja se oli sellaista aikailematonta, suoraviivasta, totaalisen intohimosta. Ja kyllä mä ajattelin, että jos tässä voi olla avuksi, niin haluan olla. Kyllä mä sen päätöksen teen aika nopeasti. Sellaista sen lapsen toiminta usein on aika suoraviivasta ja näyttää helpolta, mutta jos siitä mennään ihan hetki eteenpäin aikaa, niin onko sellaista, pystyykö laittaa sormen johonkin kohtaan ja sanoa, että se oikeasti on nyt jotain? No joo, nyt mä teen ehkä sen paljastuksen, mitä moni ei tiedä. Se ei liity itse asiassa golfiin, vaan se liittyy ehkä tällaiseen niin kuin pallon käsittelyyn ja niin kuin tajuntaan siitä, että miten joku asia käyttäytyy, kun urheillaan jonkun välineen kanssa. Niin heillä on kyllä kesäpaikka saaressa siinä Porvon ulkopuolella ja Oliver pyysi mua pelaa sulkapalloa. Ja oli sellainen tuuli, että siitä ei niin kuin sulkapallon pelaamista ulkona, että tiedät, että se voi aika mahdotonta, jos tuulee. Mutta sitten hän järjesti sen kilpailun, että piti osua sulkapallolla, piti pitää pallo ilmassa, osui johonkin puunoksaan ja sitten sai siitä pisteitä. Ja mullahan nyt pari kertaa kolahti pokaa ja sitten se oli siinä vähän toivotonta, mutta hän piti sitä palloa ilmassa sanotaan kohtuuttoman pitkä, jolloin mä tajusin, että siellä on sellainen ymmärrys siitä välineestä ja pallosta ja liikkumisesta ja kaikista näistä, mikä on aika synnynnäistä, että sitä ei voi niin kuin kyllä Juvonen tai muukaan valmentaa kenellekään. Ja se ehkä kertoi mulle, että siellä on sellainen reservi, jos on vieläkin paljon hyödyntämätöntä. Niin, en mä usko, että sitä kaikkea on kaivettu vielä esiin, ei todellakaan, että Oliver on vielä nuori. Mutta jos mennään teidän persoonallisuuksiin, voidaan kuvitella, että olette erilaisia, mutta miten te täydennätte toisianne ja missä tilanteessa ne persoonanne on mahdollisesti aiheuttaneet jonkinnäköisiä haasteita? Okei. No en mä oikein. Kyllähän siellä niinku golfillisesti varmaan jotain on ja sitten näkemyksiä tulee erilaisia
ihan liikenteestä, ihan mistä vaan käytännössä, että aina on molemmilla oma mielipide ja niistä on pidetty kiinni, että mutta jotain siellä sitten on kompromissejakin tehty. No, tuleeko sellaista tilannetta mieleen, että milloin ne erimielisyydet on niin kuin kasvanut ja sitä on jouduttu selvittelemään ja onko sellaista jotain hauskaa tarinaa, mistä te olette sitten päässyt yli? No ei nyt tässä varsinaisesti tästä nyt osaa sanoa kyllä yhtään mitään sellaista, mutta kyllä niitä monia varmaan on, mutta muistaisin kyllä, jos semmoista niin oikeasti olisi mennyt ihan kunnolla niin kinaamiseksi, mutta jos Juhalla on tähän lisää. Niin se Oliverhan ei ole koskaan väärässä. Ja sehän on niinku, ja minäkin olen aika useasti oikeassa, että sitä se niinku, siinä sitä niinku punnitaan se yhteiselo ja ehkä hänen niinku yleisin kysymys minulle on se, että ymmärrät sä? Ja sitten siihen mä vastaan aina se, että ei mulle tarvitse niinku yrittää kysyä, että ymmärrätkö, että kyllä mä ymmärrän hyvin. Mutta kyllä me niinku pysytään väleissä, vaikka me kovaankin keskustellaan, että joskus ehkä mulle tulee mieleen joku kuntosalisessio, missä me vähän väännettiin, että siinä niin nuoremmat naishenkilöt pakeni salin toiselle puolelle, kun me vähän äänekkäästi keskusteltiin. Epähuomiossa äänenpaino nousi siinä. Joo, Oliver elää hetkessä ja mulla ehkä luonteenpiirre on sitten päinvastainen, niin ja siinä se tasapaino varmaan tulee ehkä parhaiten näkyviin. Se oli hyvin sanottu se. Jos te voisitte vaihtaa rooleja päiväksi, Juhasta tulisi pelaaja ja Oliverista tulisi valmentaja, niin mitä te uskoisitte oppivanne toisiltanne? Juha voi vastata tähän ensimmäiseksi. No, tästä nyt on vuosia aikaa, kun mä viimeisen kerran niin päihitin Oliverin golfkentällä ja se oli sellainen 12 reiän peli, joka varmasti Oliveri on syöpynyt tonne muistiin, mutta hän on halunnut kyllä peitota sen varmaan ja nyt tänä päivänä siinä tietysti ei ole hänen laittaa, mutta aina, jos mä satunnaisesti pelaan hänen kanssaan, niin hän laittaa mut punaiselle tiille ja antaa kohtuuttoman määrän lyöntejä eteen vielä. Mutta niin, susta olisi kiva antaa Oliverille lyöntejä ja kääntää sen niin toisinpäin. Mä halusin uskoa edelleen sitä, että mä osaisin riittävän hyvin. Ja Oliver pystyisi valmentamaan mulle pelaamista. Hyvä. Koska sehän on se, mikä hän osaa. Joo. Ja se mä uskoisin, että pelaajana mä saisin häneltä, että miten sitä peliä pelataan. Joo. Mitäs Oliver, minkälaisia oppeja sä luulet saavasi, jos käännettäisiin roolit toisinpäin? Niin, no varmaan siis kyllä niin kuin rauhallisuus kaikessa tekemisessä on Juhalla, että varmaan niin kuin olisi valmennettavana aika paljon erilainen kuin minä. Että kyllä mä muistan siitä ihan junnu ajoista, että jaettiin pallokorit kaikille, niin mulla se oli aina aika tyhjä, että kyllä mä niin kuin ladoin sitä palloa niin kuin aika vähän kohtuuttoman tiuhaa tahtiin. Siinä varmaan. Että se tuli se Juhan pitkäjänteisyys sieltä sitten sulle. Se voisi olla sellainen asia, mistä olisi jäätyä sitten. Jos ajatellaan teidän pitkää matkaa yhdessä ja siellä on tehty hyviä ja huonoja asioita, niin löytyykö sellainen yksi asia, sellainen, mikä voi jälkikäteen olla näsäviisas sanoa, että tuossa tuli tehty iso virhe? Tuleeko mieleen sellainen niin kuin ajanjakso, yksi tapahtuma, mikä on jäänyt virheenä mieleen ja miten siitä niin kuin ollaan toivuttu? Mulla ehkä niin kuin valmennuksellisesti yksittäistä virhettä suoranaisesti. Silloin kun Oliverin se kova juniorien boosti oli, niin silloin olisi voinut olla toimia nyt jälkikäteen ajateltuna ehkä kylmäpäisemmin tietyissä asioissa valintoja, mutta sitten siinä on aika vaikea lähteä jarruttamaan, kun pelaajalla on hirveä hönkä päällä. Et siinä mielessä omat niin sanotut tavoitteet valmentajana ja tietyt asiat olisi voinut toteutua tietysti paremmin, jos mä olisin pitänyt kiinni tiukemmin tietyistä asioista niin kuin valmennuksellisesti pitkä aika, niin siihen turtuu vähän niin kuin naamat keskenään. Et sitten kuulee kyllä mitä toinen sanoo, mutta kuuleeko sitä sitten niin kuin oikeasti sitten, niin se on varmaan kummankin puolista vähän, että se breikitkin on välillä vähän ihan hyviä. Että se mikä ehkä tässä on huomannut itsestäni viimeisen
viimeisen vuoden aikana se voi olla yksi sellainen, että haka irtos siitä, että ei yritä muotittaa missään kohtaa, niin vaan lähtee. Menin ehkä valmennuksessa takaisin siihen ihan hänen luonnolliseen vetoon ja kaikkeen siihen. Ja sain siitä myöskin kommentteja, olen saanut kollegoilta ja se on auttanut mulle niin kuin tajumaan, ymmärtämään sen, että se on se juttu. Ja sitä voi muokata pikku, mutta ehkä se ei suoranainen virhe, mutta se on ollut ehkä pikkasen sellainen haka päällä, mikä sitten irtosi siitä. No ehkä se on ollut oppia vaan sitä. Sitähän me pyritään tekemään, että katsoo vähän mitä ollaan tehty ja miten siitä voidaan oppia tulevaisuuteen. Se on ehkä mulle valmennuksellisesti. Mistä sitten tietää, että sulla tulee toinen Oliverin kaltainen pelaaja ja sitten jossain vaiheessa, kelle sä voit sitten jakaa, etkä tehdä sitten samoja virheitä sitten uudestaan. Näin se menee. Mikä on yllättävin asia, jonka olette oppineet toisistanne yhteistyön aikana? Onko jotain sellaista, mikä on tullut sen kasvun aikana siinä kenties Oliverin pelistä, mikä on tullut sitten niinku ajan kanssa esiin, mitä ei niinku voinut olla niinku näkyvissä silloin vielä junnuna? No siis kyllähän mua yllättää jatkuvasti tällainen tietynlainen niinku valveutuneisuus. Siinä on pieni haaste. Golfillisesti kaverilla on tutka ulkona koko ajan, mutta se on yllättänyt koko ajan, että hyvin pitää itsensä ajan tasalla kaikista tapahtumista. Muistakin kuin omista asioista? Joo, ja se on se ehkä mikä välillä sitten, niinku, että rekisteröi ehkä vähän liikaa välillä ympäristöä, että voisi vähän fokusoida enemmän siihen. Niin reitti olisi helpompaa, ei se ylitsepääsemätöntä, mutta on todella valveutunut ja osaa käyttää kyllä hämmentävän hyvin kaikenlaisia apuvälineitä elämässä. No se on niin kuin nuoren pitääkin. Näin on. Oliverille sitten seuraava kysymys. Millä 3 adjektiivilla kuvailisitte toisianne, kuinka hyvin ne mielestänne osuvat kohdalleen? Sä voit aloittaa eka sanomalla Juhalle ja sitten Juha voi sillä välin miettiä. Jaha, no tässä voi laittakaa kello, tässä voi hetki mennä vai? Ei, se tulee kuin apteekin hyllyltä. No ei se kyllä nyt tästä vaan... Ne voi olla mitä vaan. Ne voi olla niin kuin, ne 3 ensimmäistä, mitä tulee mieleen. Sillä ei ole niin kuin sillä lailla... Sun pitää katsoa Juhan silmiin ja sieltä se tulee. Se kaivetaan sieltä. Lukos on nyt, että mä en tästä nyt saa kyllä mitään aikaiseksi. No, mä luulen, että Juha voi ottaa tämän kysymyksen sitten. Siinä on 3 adjektiivia huulilla. No Oliver on aito. Et sieltä niinku se mitä on mielessä, niin se tulee ulos. Se on se, mikä mulle tulee niinku ensimmäiseksi mieleen. Ja hyvin intohimoinen, kyllä. No intohimo on niinku, se kattaa ehkä useammankin kuin yhden, että sitähän sitä kaivataan ihan varmasti. Jos laitetaan se intohimo tähän vuoteen 2025, niin jos istuttaisiin vuoden päästä tässä samassa paikassa ja kysyttäisiin, että miten on vuosi mennyt, niin mitä pitää tapahtua, että on tyytyväinen tähän vuoteen, mitä peli antaa ja mitä elämä antaa, niin mitä sä odotat tältä vuodelta? No, uusia kokemuksia, niitä nyt varmaan niin kuin ensisijaisesti, että kaikki on tavallaan uutta ja hienoa ehkä, että se ei, sellainen story glamour nyt on, on se aika synkkää, täytyy sanoa, että 8 vuotta siellä on ollut, että sieltä, muistan kun sä aikanaan sanoit, jossain tuli vastaan, tuli vaan, että sieltä niin kuin pitää päästä pois, että tavallaan, että se olisi niin kuin golfareiden hautausmaa, että jos sinne ei pidä jäädä jumiin. Ja kyllä ne pitkään ne sanat tuossa mielessä pyöri kyllä monta vuotta. Että.
No nyt sä nousit haudoista. Niin, kyllä, että näinkin arvioin, että mahdollisesti sekin on sitten kuitenkin. Minkälaista menestystä pitää tulla, että Oliver on tyytyväinen vuoteen 2025? No kyllä finaaleihin pääsy on sellainen niin kuin tavoite, että voittaminen, siihen on niin monta juttua, sä tarvit vähän tsägää siihen kanssa ja siinä on niin monta muuttujaa, mutta se, että pääsi finaalit pelaamaan, niin silloin voisi olla erittäin tyytyväinen kyllä vuoteen. Mitäs valmentaja sanoo, että minkälaisia odotuksia tämä vuosi tuo tullessa? No odotukset on tietysti, kyllä ne kasvaa sen myötä, miten toi niin kuin sanotaan keskimääräinen tason nosto, mikä on ollut havaittavissa, niin se on mun mielestä tietyllä tavalla kumminkin, se on ollut sen verran pitkäkestoista, että siitä on tullut tietty perustaso mun mielestä ja siitä ei ole mitään syytä rupea katsoa takaisinpäin, että nyt mentäisiin johonkin, että tämä ei kestä, että mennään nyt johonkin vähän alemmalle, että otetaan sitten vauhtia sieltä. Ja Haka on irronnut, mutta ei tässä vielä mitään varsinaista ketsupipuloefektiä vielä ollut, että kyllä se vielä on tulossa. Mä odotan vain sitä isoa pamausta. Et kun mä näen sen 1,5 vuoden aallon, sitten otetaan, kun nyt oli vaan se 6 kuukautta, niin siellä voi tulla tulosta. Toivotaan, että tulee ja mä ainakin itse uskon siihen ja koko Suomen golf-kansa siihen, että varmasti tulosta tulee Oliverille. Oikein paljon kiitoksia ja Kiitos. onnea tähän vuoteen. Kiitos.